30. syyskuuta vuonna 1978 urakoitsija Arno Lamminparras kaappasi Finnairin lennon 405 sen ollessa kotimaan lennolla Oulusta Helsinkiin. Koneessa oli 5 miehistön jäsentä ja 43 muuta matkustajaa, kuten esiintymismatkalta palaamassa olleet säveltäjä Arno Raninen ja lauloja Monika Aspelund. Lamminparras oli tapahtumahetkellä 36-vuotias. Hän oli vuonna 1976 konkurssiin menneen Oulun vientinimisen vientiyhtiön toimitusjohtaja. Hän oli juonut alkoholia matkan aikana. Sitten hän oli esittänyt sotilaspassinsa ja pyytänyt lentoemäntä Merja Ervastilta lupaa päästä ohjaamoon. Kapteeni Tauno Rajakangas suostuikin pyyntöön. Lentokoneen lähestyessä Helsinki-Vantaan lentoasemaa Lamminparras pakotti koneen hallintaansa käsiaseella uhaten ja lukitsi ohjaamon oven. Kaappaaja määräsi kapteeni ja perämies Lasse Peltosen kehottamaan matkustajan valmistautumaan pakkolaskuun. Lamminparras päästi koneen laskeutumaan vantailevasti hiukan ennen kuin polttoaine loppui ja miespuoliset matkustajat vapautettiin. Sen jälkeen kaappaaja käski koneen lentää takaisin Ouluun. Oulussa Lamminpartaaseen saatiin yhteys ja koneeseen nousi puolueeton lakimies tuomari Juhani Vatanen. Kaappaaja vaati saada yhteyden kahteen Helsingin Sanomien toimittajaan, Martti Heikkisen ja Seppo Kievariin, jotka halusi tavata Helsinki-Vantaan lentoasemalla. Hän vaati silloisessa rahassa 500 000 markkaa, josta osan hän vaati toimitettavaksi Kaunialan sotavammasairaalalle, osan SOS lapsikylälle ja osan perheelleen Ouluun. Pankkien avustuksella rahat saatiin nopeasti kokoon. Jätettyä rahat vaimolleen, kaappaaja pakotti koneen takaisin Vantaalle, jonne kone laskeutui kello 0.33. Siellä Lamminparras vastautti vielä 150 000 markan lunnaat. Hän lupasi sitten vapauttaa pankkivangit lukuun ottamatta Vatasta. Kello 2.20 Caravelle nousi jälleen ilmaan suuntana tällä kertaa Amsterdam, jonne kone saapui ensimmäisenä lokakuuta kello 4.45. Tankkauksen jälkeen kaappari määräsi koneen taas ilmaan kello 5.15 suuntanaan Tukholma. Ja Lamminparras muutti kuitenkin suunnitelmiaan. Kone laskeutuikin kello 7.37 Vantaalle, jossa kaappaajalle luovutettiin jälleen 100 000 markkaa. Sitä ennen hän oli luvannut poliisiradion kautta antautuvansa seuraavana päivänä, mikäli saisi viettää vuorokauden perheensä kanssa kotonaan Oulussa. Kone nousi Helsinki-Vantaalta hiukan yli kello 8 suuntanaan Oulu. Kaappaaja vaati Oulun lentokentälle auton ja kuljettajan. Koneen laskeutuessa Oulun lentoasemalla miehistö oli ollut koneessa yhteensä 20 tuntia. Kaappaaja matkusti kentältä suoraan kotiinsa. Hän oli suostunut antautumaan seuraavana päivänä, mutta jo samana päivänä kello 16.45 poliisi pidätti Lamminpartaan, koska ei halunnut jäädä odottamaan mahdollisia uusia vaatimuksia. Hänet siirrettiin sitten Oulusta keskusrikospoliisin säilöön Helsingin ratakadulle odottamaan oikeuskäsittelyä. Mielentilatutkimuksen mukaan Lamminparras oli tekohetkellä alentuneesti syyntakeinen. Huhtikuussa 1979 Vantaan kihlakunnan oikeus tuomitsi Lamminpartaan 7 vuodeksi ja 9 kuukaudeksi vankeuteen täyttä ymmärrystä vailla tehdystä kaappauksesta. Hän joutui maksamaan korvauksia lentokoneen matkustajille, Finnairille, ilmailuhallitukselle ja Helsingin yliopistolliselle keskussairaalalle. Korkein oikeus vahvisti Lamminpartaan tuomion joulukuussa 1980. Hän vapautui kuitenkin vankilasta jo vuonna 1982 istuttuaan tuomiostaan puolet. Ja ennen lentokonekaappausta tapahtuneeseen vientiyhtiönsä konkurssiin liittyviä asioiden vuoksi hän istui vielä 103 vuorokauden, siis yli 3 kuukauden vankeusrangaistuksen aiemman tuomionsa jälkeen. Vapauduttua hän vaihtoi nimensä vuodesta 1984 lähtien, hän asui vakituisesti Ruotsissa. Jos nyt oikein muistan, niin joskus 2010-luvun alkuvuosina häntä eräs toimittaja haastatteli siellä Ruotsissa. Ja hän sitten kertoi aika kovettuneen, paatuneen tuntuisesti tuosta kaappauksesta. Ja vähän niin kuin välinpitämättömästi
Jos oikein muistan, niin hän jopa sanoi ajattelensa, että hän olisi ollut valmis siihen, että hänet olisi ammuttu kuoliaaksi tai jotain vastaavaa. Hän on nykyään uusissa naimisissa.